Päivää motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Torstai. Joo. Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi leipä jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidl. Ja ostan sieltä Mars 9. Not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. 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 Vitu Snickers! Ketsuppia. 2 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Kana. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö Mars-jäätelö patukoita? No vittu ei! Saatana perkele, mä oisin ollut mun Mars-jääteleitä! Mä oon 8 kilometriä! Ajoin! Ja mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää leipää? Missään Mars-jäätelöpatukat 3,70! Vitu Snickers! Näitä ei voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan mun Mars-jäätelöitä? Äiti! 6 Mars-jäätelöä! Muuten ei leipä heilu! Vittu! Mars-jäätelö! Mars-jäätelö! Lasse! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Ei ainakaan leipää. Vittu ei!